No niin, arvoisat katsojat, nyt ollaan junassa. Me olemme matkalla Helsinkiin ja meitä on koko kööri tässä. Ja tiedättekö mihin ollaan menossa? Oh shit, me ollaan menossa suomalaisen Peikko-elokuvan ensi-iltaan, tekijävieras ensi-iltaan, Ari Savosen Backwood Madness, jota on tehty jonkun aikaa. Ja tänään me saadaan nähdä sitten tää niin kuin työn hedelmät. No niin, ja meikäläisen kanssa on täällä sitten Apassi. Ja sitten tietysti Cats Mats, saakeli. Ai vittu, ui, saatana. Hei, moro. Ennen kuin ollaan paikan päällä, niin kertokaas jätkät vähän miksi me mennään tämmöiseen tekijävierasnäytökseen? Joo, siis me saatiin kutsuvieras ensi-iltaan kutsut, koska kaikki me kolme näytään tuossa elokuvassa jollain tavalla ja ehkä ollaan muutenkin oltu mukana tämän elokuvan tuotannossa. Varmaan jutellaan sitten kohta enemmän. Joo. Niin, ja siis Apassi, eikö sä olit näyttelemässä? Olin näyttelemässä, joo. Ja itse asiassa oli vielä semmoinen tilanne, että Ari oli vähän jopa tekemässä pientä mainostusta tuolla Ylellä. Oliko se 6:30 vai joku semmoinen ohjelma? Niin siis ihan uutisiin tuli toi. Ei, se oli alun perin joku 6:30 se ohjelma, missä se näkyy ja sitten se myöhemmin tuli kans uutiseen. Mut siis siinä mä olin sitten mukana. Eli niin kuin hän maskeerasi mut ja tällä ja Ysänen kohtaus päätyi sitten myöskin elokuvaan. Joo. Ja Ari on myöskin mun todella hyvä ystävä, että senkin takia on menossa sinne vähän kannustamaan miestä. Yes. Ja sitten, mitäs sulla oli sitten? No siis mä muistan nämä kyseiset kuvaukset kyllä silloin, ne tehtiin mun toimistolla, se taisi olla vuosi 2016, eli siis sittenkin on jo 9 vuotta aikaa. Tää leffa on ollut tuotantoputkessa lähes 11 vuotta. Joo. Ja mä itse sitten tuossa sanotaan pari vuotta ehkä sen jälkeen rupesin tekemään muutamat erikoistehosteet elokuvaa ja sitten tässä olikohan sitä vuosi pari sitten, niin Ari kysyi mua, että haluaisinko mä vastata vähän sitten siitä jälkituotannon vähän niin kuin post-production supervisor. Joo. Niin mä toimin sitten semmosena tässä viimeisen pari vuotta. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa? No, sen lisäksi, että mä tein visuaalisia efektejä, niin mä Arin kanssa yhdessä me color gradattiin tuo elokuva. Eli haettiin kuvien värityksellä semmoista tunnelmaa, sopivaa tunnelmaa niihin. Ja sitten yleisesti mulla oli se koko projekti mun tietokoneella ja mä hallinnoin sitä. Että kun tehtiin trailereita, niin mä exporttasin trailerklipit ja sitten editti taas teki niistä sitten traileriin. Ja sitten kaikki nämä finaaliversiot, niin ne on mun tietokoneelta sitten lähtenyt ja nyt ne on päätynyt sitten elokuvamuotoon, elokuvateatterimuotoon, niin se on kyllä tosi hauska mennä katsomaan elokuvateatteriin. Mun täytyy kyllä sanoa, Mätsi, että mä oon nähnyt tämän elokuvan trailerin elokuvateattereissa. Se tuli ennen sitä, se mitä käytiin Antti Antin kanssa katsoa se anime-elokuva. Mikä sen nimi nyt oli toi? Niin vitsi, mä unohdan sen nimen nyt, mutta kuitenkin siinä tuli tää traileri. Okei, aika hienoa. Aika hyvä. Kyllä. Aika hyvä. Ja täytyy sanoa, että helvetin sen edellinen traileri, mikä mä näin, niin tää näytti aika paljon paremmalta. Kyllä se niin vaan on, että toi color timing, se tekee niin paljon kyllä. Ihan kaikkiin noihin juttuihin kyllä. Että se näytti isolta elokuvalta. Joo, kyllä. Mä olin yhtenä peikkona. Mä en muista, että Mätsi oli siinä, mutta sen mä muistan, että Suksen Marko, eli Makko oli siinä. Ja se oli joku semmoinen päivä, kun me kuvattiin Kirskanniemessä, niin se oli semmoinen päivä, missä oli joku musiikkiporukka oli kanssa siellä, joku bändi. Se oli varmaan se Jonne, mikä on Korpiklaanin Jonne. Korpiklaanin Jonne tosiaan. Joo, niin on. Todennäköisesti tossa vetämässä. Joo, niin siinä sen yhtenä päivänä vaan on ollut ja siis mä olin vähän sillä tavalla, että näkyykö mua edes tässä elokuvassa. Mutta ilmeisesti, mä olen nähnyt sen, niin ilmeisesti näkyy ainakin sekunnin verran. Kyllä, ja siis mä julkaisen tässä nyt itse asiassa tänään. Niin. Nyt on siis keskiviikko ja tää video tulee ensi viikolla. Joo, se on julkaistu jo. Niin Lumward-kanavalla on video, jossa mä paljastan siellä, missä kohdassa näkyy Ville Peikko. Tai että
minkä näköinen on Ville Peikko sitten, ja se sieltä bongataan. Ja myös Andres kyllä mun videossa nähdään sitten, ja siinä nähdään myös timelapse siitä sun maskeerauksesta. Joo. Mä kuvasin sen silloin aikoina. Joo, ja itse asiassa mä jaakankin sen eteenpäin. Joo. Mä oon jo jakanut sen eteenpäin niin kuin nopeasti, kun se menee niin maskerissa. Joo. Mutta sä oot nähnyt elokuvan kuitenkin. Mä oon nähnyt elokuvan niin monta kertaa, että mä en... Se ei tuu yllättää sua. Se ei tuu yllättää mua millään tavalla tällä. Mutta siis me ei olla Apasin kanssa nähty kertaakaan, että me ollaan vähän sillä lailla, että älä spoila, älä Jumalan kautta spoilaa. En spoila. Niin. Joo, mutta siis varovaiset ensimmäiset arviot oli kuitenkin 3 tähteä ja tällaista. Tää on kuitenkin semmonen leffa, joka voi olla niinku äkkisiltä ensimmäisten niinku näkökertaa niinku vittu tää on 1 tähden paskaa. Eli niinku mun mielestä niinku, mitä mä oon tässä nähnyt, niin ensinnäkin toi maskeeraukset on aivan mielettömiä. Siis ne on aivan mielettömiä. Mä en oo nähnyt suomalaisissa elokuvissa vastaavaa. Missä on vedetty varmaan joku röllit ja tällaiset voi olla, niinku, mikä niinku lähimmäisenä noin. Ja ne on aina voittanut Jussit vittu maskeerauksesta sun muut. Jos ei tää vitun leffa oo edes ehdolla Jussille, mä oon todella pettynyt sitten suomalaisen elokuvasäätiöihin ja muihin. Kyllä tää vittu. Jos tää leffa on edes vähänkin kohtuullinen ja tämmöiset maskeeraukset on päällä, niin kyllä vittu Jussi kuuluisi. Ja etenkin genre-elokuva vielä kyseessä. Niin. Kyllä. Ja sitten ketä vittu kiinnostaa Jussi, vaan niinku ulkomailla tämmöiden leffojen markkinoilla on kyllä ehdottomasti. Niin. Ja siellä on varmaan siellä kysyntää varmaan eniten. Sanotaan, että vittu Japani voi olla aika kova, että ne voi olla pikata oikeasti aika paljonkin päästä. Niin on siis jälkimarkkinat niin kuin Blu-raylle ja tällainen, niin varmaan voi olla aika merkittäväkin maailmalla. On tää tämmöstä suomalaista kansallisromantiikkaa, tai miksi sitä nyt sanotaan, niin tämmöstä niin ja siis folk horror, folk horroria. Niin. Mutta se niinku se ottaa huomioon, että suomalaiselle genre-elokuvilla on tällä hetkellä kysyntää, koska Sisu oli menestys ulkomailla. Ja siis niinku pienehkö menestys, ja se on saanut kuitenkin jatkoa, ja sekin on jo kuvattu. Niin yhtään ihmettelisi, jos niin menisi, että hei, tässä tulee taas suomalainen genre-elokuva, ja se voisi jopa menestyä siellä. Toivottavasti. Jos jollekin mä sen suon Arille. Kyllä, se on ehdottomasti ansainnut kyllä. Joo. Mä ainakin henkilökohtaisesti odotan kyllä, että niin kun, ainakin, jos ei muuta, en välttämättä ehkä maailman parhainta Stanley Kubrick-tason elokuvaa, mutta ainakin odotan viihdyttävää elokuvailtaa ja ennen kaikkea viihdyttävää iltaa. Hello, Richard Pape. Hello. Yksi kuva, toi selittää jotain suomalaista paska-elokuvaa. Mennäänkö me nyt sinne, missä tapahtuu? Vittu jees. Juomaan sitä viinaa, vittu. Ja tänään. Kaikille videoille. No Ronia, mikä sun roolihahmo oli tässä? Olin stunttipeikkona peikkoäidille, joka perse raiskattiin, plus kyläläisneitokaisena, joka tapettiin raasti. Se oli Kuulostaa juuri oikein hyvältä näyttelysuoritukselta kyllä. Terve vaan kaikki. Mä oon Roope, olen just Bright Flame Picturesista ja mulla on ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi Backwoodin kutsuvieras ensi-iltaan. Tätä on odotettu kuin kuuto nousevaa ja sen pidemmittä puheitta, niin mä annan toi elokuvan tuottajalle. Moi, mä oon Perkki ja Kimmo tuolta Pohjois-Karjalasta ja olen päätynyt tähän elokuvaan yhdeksi tuotteista monen mutkan kautta. Ja toivotan teidät erittäin tervetulleeksi. Tää on pitkän matkan loppusuora ja tuntuu, että kyllä tässä vielä riittää. Hiki tulee ennen kuin ollaan maalissa. Mut hieno nähdä, että teitä on oikeasti näin paljon. Ja mä todellakin toivon, että teitä on myös näin paljon viikonloppuna teattereissa, koska aika monessa paikassa tämä elokuva saa ensi-iltansa. Joten somet laulamaan tykkäs tai ei. Yeah.
Ale! No niin. Aleksanteri tässä, hei. Edustan tässä Savosen Arja, koska hänhän ei nyt valitettavasti päässyt. Käski kertomaan, että siellä on kotopuolessa vauvan terveyden tarkkailu nyt vielä siinä käynnissä ja käski kovasti kiittää. Eli kiitos todella paljon kaikille. Kerro sille Arille hyvää rakkautta kaikilta. Todellakin. Moikka moi, mä oon Verve ja Vilo Frightfameilta kanssa. Tervetuloa munkin puolesta, on ihanaa nähdä teitä. Saisinko kaikki elokuvan tekijät yhteen kuvaan tänne nyt ennen elokuvaa? Kaikki, jotka on ollut kameran edessä tai takana tai leikkauspöydän takana tai ihan missä vaan, niin tänne. Ei vittu, pitäis munkin tulla. Oi vittu. Ja tässä samaan aikaan, kun ihmiset siirtyvät tänne yhteiskuvaa varten, niin muistuttaisin, että tarjoilut ovat tuossa tien toisella puolen elokuvan jälkeen. Niin mikäli vaan pystytte, olisi oikein mukavaa, jos tuutte kohottaa maljan sinne meidän kanssa. Kiitos. Ja kuten näkyy, niin tässä elokuvassa on ollut muutama tekijä vuosien varrella. Itse asiassa on hauskaa, että minä olen puoliakaan tavannut tästä jengistä. Ja senkin puolenkin, ketkä olen tavannut, niin puolenkaan niistä nimiä en muista. Illan haaste on jututtaa kaikkia tekijöitä lehdistä. Jokaisesta aukeaman henkilökuva, kiitos. Kiitos. Ja jutellaan enemmän leffan jälkeen. Toivotaan, että elokuva on elämys. Ja toivottavasti suurin osa ainakin nauttii sitä myös. No niin, se oli siinä. That's a rap, man. That's a fucking rap, man. No niin, Ronja, niin sä näyttelit tässä elokuvassa. Herran Jumala, mä niin näen Arin vision. Todellakin kaunista splatteria, ällöjä peikkoja. Ja mä en oikeesti ole koskaan aikaisemmin ollut onnellisempi, kun mua on väärinkäytetty. Se oli ihanaa! Hei, brilliant! Kiitos. Ja nyt mennään sitten, mihin me mennään? Tietoiselle puolelle Irkubaarin jatkoihin ja vedetään perseen. Oh yeah! Mitä tykkäsit elokuvasta? Tykkäsin itse asiassa hyvinkin paljon. Etenkin noin maskeeraukset oli oikeasti ihan maailmanluokkaa. Okay. Ja mä äkkiseltään keksin, että Suomessa olisi tehty niin vastaava. Ehkä röllit on ehkä vastaavia, mutta Jölli. Mutta niin sanotusti aikuisille suunnattuja elokuvia ei ole tän näköisiä tehty. No Santeri. Terve. Morjens. Oli kyllä hyvä. Siis ei voi enempää kompata noita maskeeraushommia, että ne oli kyllä ihan varmaan Suomen parhaimmista, mitä olen itse nähnyt tällaisissa vastaavanlaisissa. No näin, tällaisia vastaavia tuotantoja nyt ihan hirveästi ole. Ei kamalasti kyllä Suomessa tehty. Ehkä vähän musta tuntui, kun tuossa meni se tarina kahdessa aikajanassa vähän. Mulla meni aina välillä kesti vähän orientoitu, että kummassa ajassa me nyt tässä mennään, mutta en mä nyt ainakaan siihen nähdä, että toi vaikutti vissi olleen aika hankala tuotanto, niin mitään semmosia pahempia saumoja ei mun näistä näkynyt kyllä lopullisessa tuloksessa. Hyvää duunia. Alright. Hey, what about you? Did you like the movie? Yes, I like it. I like it. The effects of the trolls were very good, and I like the landscapes where they've been shooting. And I like the music too. I like it a lot. The music is exquisite. Yes. Yeah, I like it a lot. The music. Alright. And what about you, sir? Saaks mä puhua hei suomeksi? Yes, you may speak in Finnish, you cocksucker. Okay, I choose to speak in my native tongue. Joo, tykkäsin. Olin yllättynyt, kuinka paljon tykkäsin. Komppaan niin kuin mitä ihmiset sanonut, että visuaalisesti erittäin hienoja, mahtavat maskeeraukset ja
oikeastaan toi aikajuttu oli jännä, että siinä oltiin niinku mitä 1940-60-luvulla, että mun mielestä se olisi sopinut vaikka, että se olisi ollut vaikka 2000 tai 3000 vuotta sitten. Niin. Että toi, siis vähän niinku, joo. Maahinen peikko-meininki. Ehkä vähän irrallinen, tiiäksä, että niinku, mikä aika, siis tää on kuitenkin ajaton elokuva varmaan. Niin, että sellaisen niinku yhteys toiseen maailmansotaan jäi ehkä vähän etäiseksi itselle, mutta siis niinku, varmaan toi visuaalisuus tuossa oli se juttu ja se oli älyttömän hieno. Niin, että Huppe oli tehnyt musiikit. Joo, niin. Huppe ja niin ja Jonne. Mitä? Jonne? Jonne Järvinen, eli tää Järvelä siis toi Korpikolainen laulaja. Tehnyt tosiaan tunnarin tähän, mikä soi lopputekstiksi. Ja Jonnehän itse näyttelikin tässä hetken aikaa. Että mitäs sitten seuraavaksi? Mitäs seuraavaksi? Mennään tonne Mollis Maloneseen kattoo, vittu kun äijä vetää ihan kunnon lärvit ja meikäläinen joutuu vierasta katsomaan. That's right, baby! Missä me ollaan? Mikäs vittu Mollin? Molly Malones. Olli Malones. Oho, herra siestas. Siinä on Villelle juoma. For me? Niin, että ootteko menossa itse tekijät vielä muihin kaupunkeihin ensi iltaturneella? No Kouvolassa ainakin on toi tekijänäytös vielä ja sinne olen itse menossa siellä myöskin nyt sitten Savonen, joka nyt ei päässyt paikalle, niin edustaa. Se oli sitten perjantaina silloin ensikäripäivänä. Ja muuten itsellä alkaa työt sitten heti maanantaina niin taas. Eli taitaa edustamiset jäädä sitten siihen ainakin toistaiseksi. Onko mitään tietoa, meneekö tää kuinka moneen maahan? No nyt ainakin on se oli, että Saksassa on nyt Obscura Film Festivalilla. Ja nyt en tiedä tarkkaan muuta, mutta voisin kuvitella, että saattais mennä sinne sun tänne. Sieltä oli ainakin jo vuosia sitten osoitettu mielenkiintoa ulkomailta. Luulisin ainakin Japania kiinnostaa. Niin, se Prisonsia on nyt pyyhkii ihan hyvin tuolla Japanissa, niin vois kuvitella, että tääkin. Onko sulla mitään lukuja antaa Prisonsia? Mitä sieltä ei menee? mitään. Ei kato, meidän ei Prisonsissa ollut niin isosta niin. Mut nyt en tiedä tarkemmin. Sä voit tentata Esalla, kun hänkin on täällä. Eikö se ollut kuvaamassa? Joo, oli kuvaamassa. Joo. Mitä olet nyt mieltä sitten, kun vihdoinkin tää ruljanssi on ohi, saakeli? Se on tosi hienoa, että se tuli valmiiksi. Se on näin niin kuin laajalti täysillä. No niin, puheen loppu siihen. Hetken hiljaisuutta, kiitos! Onks kukaan nähnyt Backwoodin tuottajaa, Kimmo Perkkiö? Okei, polkasta nyt joka tapauksessa käytiin ja ennen kaikkea kiitos meidän puolesta koko Backwoodin työryhmälle, näyttelijät ja kameran toisella puolella pyörähtäneet ja molempia tehtäviä tehneet. On ilo ja kunnia, että teitä on näin paljon täällä tänään. Ja harmi, että Ari ei ole täällä nyt, mutta juhlitaan senkin puolesta. Oh yeah. Backwood Madness ja Arille! No niin, hyvää yötä. Hei, hyvää yötä. Hei, you fucking asshole. You fucking asshole. Hei. Ei ole enää joutunut sellaisia. No niin. Kreivisplatteesta ja Esa Jussila. Hyvää iltaa. Oliko hyvä elokuva? Oli hyvä elokuva ja pidin ja tunnelma on erinomainen. Nythän me ollaan jatkoilla täällä Molly Malones. Miten olen päätynyt tähän videoon? Poistuuko? No, Esa, onko hyvä meininki? Hyvä on kova. Joo, tässä vaiheessa meikäläisen alkaakin sitten katkea jo filmi ja seuraavan päivänä kuvaan tätä loppupuhetta tälle videolle sitten, että lähdettiin tosiaan siinä 10 junalla takaisin Tampereelle sitten siinä ja
juna oli tietysti, mitä se oli 3 varttia myöhässä siitä sitten, mutta ei se mitään, se lisäsi meidän kaljanjuontiaikaa sitten kyllä. Mutta hei, tähän loppuu vielä mun omat mielipiteet tästä kyseisestä elokuvasta. Siis hienon työn on Ari ja kumppanit saanut aikaiseksi ja kiitos Bright Frame Picturesille hienosta ensi-ilta juhlan järjestämisestä. Se oli hieno ilta kyllä ja kaiken puolin näin, mutta mä en nyt tiedä, tämä nyt ei välttämättä tämä elokuva tarinallisesti mikään maailman vahvin ollut kyllä, mutta pääosissahan tässä ehdottomasti on sitten nämä peikkotehosteet, jota sitten on varmaankin se suurin motiivi ollut sitten lähteä tekemään tätä kyseistä elokuvaa sitten, että niistä kyllä täydet 5 pistettä ja papukaijamerkki vielä perään. Toiminta oli ihan hyvää, mukin menevää tällä ja sitä oli paljon kyllä, että ei tämä missään nimessä tylsä elokuva ollut. En tiedä mikä sen elokuvan pituus oli, mutta ei siinä kyllä kelloa tarvinnut katsolla. Että hyvät ihmiset, menkää ihmeessä tukemaan Findie-tuotantoa, suomalaista tuotantoa ja pienellä rahalla tehtyä tuotantoa ja aivan taatusti sydänverellä tehtyä tuotantoa kyllä. Että ei näitä kamalan usein kyllä niin kuin elokuviin asti tuu tämmöisiä suomalaisia independent tämmöisiä fantasia-elokuvia kyllä. Että se jo sinänsä on sen merkki, että kannattaa mennä elokuvateattereihin tsiigaamaan tämäkin kyllä. Mutta hei, jos sulla on kysyttävää tai mitään muuta kommentoitavaa, niin pistä tuohon kuvaruuden alas kysymystä ja paina tykkää ja nähdään sitten seuraavassa videossa ja seuraavissa ensi-ilta humuissa sitten. Kiitoksia, moi!